Suomussalmen poliisit sen toi yhtenä iltana. Eli soittivat, että onko orpokotissa tilaa, että täältä tulisi yksi orpo. Mutta ainahan se yhdelle orvolle on tila. Siitä meidän ystävyys sitten alkoi. Kävimme hänen kanssa marjassa, kalassa. Ensi alkuun niin olisi pitänyt hänelle poimien marjat valmiiksi. Otin sitten, oli oikein paljon mustikoita yhdessä mättässä, niin siitä otin varsia sitten ja sitten käskin, että istuppas tuohon viereen ja ruvetaan opettelemaan tämä mustikan poiminta. Ja sitten kun meillä oli kaloja verkossa, niin se piti meillä neuvotella sitten, että mitkä kalat hän ottaa. Se meinasi, että kaikki kalat hän ottaa. Että ei tehdä sillä lailla, kuule kaveri, että nyt kun nämä kalat sulle ja tuommoiset kalat mulle. Ja särkeminen, se on hänelle niin kuin mielestä. Se on hirveän tärkeää. Kun henkilöauton renkaan antaa sille, niin se revitää heti 1000 palasiksi. Yhtenä lauantai-iltana mentiin saunomaan ja ne jäi syömään sinne halkovajaan. Ja vähän aikaa siellä saunassa istuttiin ja niin ovet rupesi romiseen ja paukkaamaan ja hän sitten syöksyi sieltä oven alati sitten. Tulee livahti sinne lautomelle istumaan ja siellä että no niin, pannapas kiville vettä ja löylyä pitää saada. Mä heitin vettä kiukaalle, kun se suhahti, niin silloin hän syöksyi oven alati takaisin sinne pesuhuoneeseen. Ja mä huuin perään, että ei näin äkkiä, että hän pitää hiostella ja sitten suihkuu vasta, vai ei ne meni paukkeen kanssa ulos asti. No niin, Juuso. Olit pieni poika silloin, kun yhdessä saunottiin tuolla. Olit oikein pieni silloin. Lähit kesken pesun sieltä poissa. Niin. Oikein. No karhu on muodostunut mulle todelliseksi ystäväksi. Sillä hän on hyvin älykäs elä. Hän oppii nopeasti asioita ja on pettämätön kaveri. Kerta kaikkiaan. Ja meni remonttiin. Joo, tää on niinku pelin henki. Joo. Juuso, se on rikki nyt.